Kotiseutupäivillä pohdittiin Tampereella viime viikolla, mitä kotiseutu oikeastaan on. Tapahtumassa oli esillä myös valokuvanäyttely, joka antoi oman vastauksensa asiaan. Valokuvataiteilija Jari Arfman ryhtyi alkuvuodesta mittavaan urakkaan. Hänen tarkoituksenaan on kuvata kaikki Tampereen 40 kaupungin osaa. Yksi kohteista on keskusta-alueen Kyttälä, jossa käydään monenlaisilla asioilla. Kyttäläkin Tampere on tämmöinen niin kuin vanha punaisten lyhtyjen alue. Niin kyllä se mun mielestä noissa kuvissa jollain tavalla niin kuin heijastuu läpi, että se on ollut sellainen. Mm. Että siellä on baarimestaria, nuoret naiset on lähdössä rippileirille, mutta siinä on vähän semmoinen pikku semmoinen punaisten lyhtyjen semmoinen historiallinen vanha tatsi siinä, joka vähän on mukana. Kaupunginosissa Arfmania kiinnostavat niissä asuvat ihmiset. Eri alueilla on erilainen henki, mikä heijastuu myös ihmisiin. Kaupunkikulttuuriin kuuluu paljon se, että se ihminenhän muuttuu urbaanina ihmisenä siirtyessään kaupungissa toiseen. Se kaupungissa määrittää monta kertaa sitä ihmisen olemista ja luonnetta aika paljon. Sitä meidän itse huomaamatta. Me ollaan ihan erilaisia, kun me ollaan keskustoilla tai me ollaan Kyttälästä, mennäänpä Hankkioon. Tietyllä tavalla pysytään samoina ihmisinä, mutta se on aika paljon, miten niin kuin mun mielestä oikeasti määrittää ja vaikuttaa siihen ihmisenä olemiseen se, että missä milloinkin on. Tampereen kotiseutupäivillä esillä ollut näyttely kertoo oman näkemyksensä suomalaisten arjesta. Monelle suomalaiselle oma kaupunginosa on juuri sitä kotiseutua, josta löytyvät omat juuret. Se kaupungin osa, se lähiympäristö on se, mistä se koti muodostuu. Vaikka osalla on kesämökkejä tällaisia aika paljon. Mutta se todellinen, missä suurimman osan elämästä kuitenkin kuluu ja menee. Ja kyllä se paljon sitä on.